kiinnostaa tutkijoiden näkökulmat, niin sieltä on avoimesti luettavissa. Sitten voisin antaa vuoron Jari. Eli mun nimi on Jari Friman ja mä tuun Helsingin yliopiston kirjastosta ja työskentelen näiden tutkimusdataan liittyvien asioiden parissa ja nyt olen tällä hetkellä Tuuli-projektissa projektisihteerinä. Ja myös tässä välineryhmässä olen sihteerinä valitsemassa tai mukana valitsemassa näitä käyttöön otettavaa välinettä. Sen verran voisi sanoa yleisesti, että niin kuin meillä on käytännössä niin kuin markkinoilla on kaksi tällaista pääasiassa Britanniassa ja Yhdysvallassa käytössä olevaa työkalua aineistohallintasuunnitelmien tekemiseen. Eli on tämä DMP Online ja DMP Tool. Sen verran ehkä pitää tässä nyt vielä heti sanoa, että kysymys on nimenomaan siis aineistohallintasuunnitelmista, eikä siis siitä datan tallentamisesta, eli tavallaan datan tallentamiseen tämä työkalu ei suoraan ota kantaa, eli sitä voi säilyttää sinänsä joko tieteenalakohtaisessa tai organisaatiokohtaisessa repositoriossa. Nämä työkalut on aika uusia, että ensimmäiset versiot on vuodelta 2011 ja kehitystä on tehty aika ripeästi siitä eteenpäin ja nyt on ainakin DMP Onlineista on verossa nyt versio 4.0 menossa ja on niin kuin muuttunut aika paljon siitä, millainen se oli silloin alun perin. Ja kehitystyö on niin kuin ollut näissä hyvin aktiivista. Ja nyt nämä molemmat työkalut on tällaisia avoimen lähdekoodin ratkaisuja, eli tavallaan tässä niin kuin ehkä toivotaankin, että kun näistä toinen otetaan käyttöön, niin sitten niin myös pystytään vaikuttamaan siihen näiden työkalujen kehitykseen. Ja nyt tässä seuraavana minulla on esimerkki tästä DMP Onlineista. Ja sinänsä sillä ei ole ehkä suurta merkitystä, kumpaan mä tässä hieman näytän, koska niin kuin nämä työkalujen toimintaperiaatteet on aika samantyyppisiä, että ne ei hirveästi toiminnaltaan niin kuin tutkijan näkökulmasta ero toisistaan, mutta tietysti siellä taustalla on sitten jonkin verran ehkä eroavaisuuksia muihin toimintoihin liittyen. Eli tällaisen näkymän tutkija saa sen jälkeen, kun hän on kirjautunut käyttäjäksi tähän palveluun. Ja siitä voisi ehkä sanoa sen verran, että siis tämä palvelu ei ole sellainen niin kuin millekään tietylle organisaatiolle räätälöity sillä tavalla, että niin kuin pitäisi kuulua jokin porukkaan, vaan että tämä on niin kuin avoin, että tätä voi käyttää periaatteessa niin kuin tutkimusorganisaatioiden ulkopuoliset kiinni. Tämä on siinä mielessä niin kuin ehkä tekisin kannalta kiinnostava huomio. Tämä palvelu on aika rahoittajalähtöinen siinä mielessä, että ensimmäinen asia, mikä niin kuin tutkijalta vaaditaan, kun hän täyttää tällaista niin kuin tätä aineistohallintasuunnitelma-lomaketta, niin on tämä rahoittaja, koska siis se, minkä rahoittajan tutkija valitsee, niin riippuu hieman vaikuttaa siihen, että minkälainen lomake tutkijalle tulee täytettäväksi siinä. Ja nämä voi tietysti erota vaikka siinä nämä tutkijat tai nämä rahoittajien vaatimukset, että niin kuin osa rahoitteista vaatii tällaisen useampivaiheisen suunnitelman, joka täydentyy tavallaan matkan varrella tutkimusprojektin edetessä, ja osa rahoitteista vaatii ehkä enemmän tällaista niin kuin tai riittää se, että niin kuin siinä alkuvaiheessa määritellään tiettyjä asioita. Sitten kun tutkija on valinnut tästä tämän rahoittajan, niin seuraavaksi hän voi valita tämän organisaation. Valinta ei ole pakollinen, vaan että jos on ulkopuolinen tutkija, niin voi myös niin kuin tehdä tavallaan tämän rahoittajan pohjalta täyttää tämän työkalun. Ja organisaation ideana on lähinnä se, että jos niin kuin eri organisaatioilla saattaa olla erilaisia politiikoita liittyen tähän aineiston hallintaan, ja silloin on järkevää se, että niin kun tutkija ei tarvitse tehdä useampia tällaisia niin aineistohallintasuunnitelmia, vaan että hän tällä samalla suunnitelmalla pystyy täyttämään myös mahdolliset organisaatioiden omat tämmöiset niin kun tavoitteet. Ja sitten täällä viimeisellä tässä niin kun on punaisella ympyröitynä tämä ohjeistus, ja tämä ohjeistus on nimenomaan tämän työkalun se pointti. Eli tämän työkalun idea on nimenomaan se, että se niin kun ohjeistaa ja opastaa tutkijaa tämän tuottamaan sellainen niin kuin asiallinen aineistonhallintasuunnitelma. Ja sen jälkeen, kun on täytetty nämä perustiedot, niin sen jälkeen pyydetään täyttää tällaisia niin kuin, jotain yleistietoja. Vastuullisen tutkijan nimeä ja muuta vastaavaa. Mulla on tässä esimerkkinä, mä oon ottanut Suomen Akatemian tästä aineistonhallintasuunnitelmaa, osiosta tällaiset niin kuin pääkohdat, jonka mukaan tässä on tehty tällaisia niin kuin ohjeistavia kysymyksiä. Eli
se mikä tässä työkalussa on niin kuin oivallista, että vaikka tässä kysytään tämän päävastuullisen tutkijan nimeä, niin kuitenkin tätä suunnitelmaa pystyy myös niin kuin jakamaan ja avaamaan muille tämän hankkeen tutkijoille, koska saattaa olla viisasta joskus, että, niin kuin, että niin kuin ne, jotka tietää jostain hankkeen asioista paremmin, niin sitten voi täydentää tätä suunnitelmaa. Ja tämä suunnitelma ei ole niin kuin tavallaan räätälöity välttämättä kellekään yksittäiselle tutkijalle. Nyt tässä alhaalla on tosiaan maalattunut nämä osiot Suomen Akatemian hausta, ja tässä on nämä kysymykset tässä, tai nämä osiot on tulee suoraan sieltä. Miten tutkimushanke aikoo hankkia ja käyttää tietoaineistoja, mitkä ovat hankkeen käyttämien ja synnyttämien aineistojen omistus- ja käyttöoikeudet, on siis suoraan sitä Akatemian hausta. Ja esimerkiksi tämä ensimmäinen kysymys on aika monipolvinen, miten tutkimushanke aikoo käyttää ja hankkia tietoaineistoja. Ja tätä voidaan niin kuin tämän työkalun avulla voidaan sitten tavallaan ohjeistaa tutkijaa, että minkä tyyppisiä asioita tässä niin kuin kannattaa ottaa huomioon ja mitä pitäisi ottaa huomioon. Ja se on jaettu tämmöisiin niin kuin kysymyksiin sitten. Ja nämä kysymykset on nimenomaan just sitä ohjeistusta, mitä tämä palvelu pystyy niin kuin tarjoamaan. Eli kun tutkija tästä siirtyy eteenpäin, niin päästään tähän ensimmäiseen osioon, eli miten tutkimushanke aikoo hankkeen ja käyttää tietoaineistoja. Ja tähän liittyy nämä kolme kysymystä, mitä olen tähän esimerkinomaisesti tehnyt. Tämä ei ole missään käytössä eikä muuta, vaan on tätä tilaisuutta varten tehnyt tämmöisen niin kuin esimerkin tähän, esimerkiksi tähän asiaan, että mitä aineistoja hankitaan ja miten niitä käytetään, niin liittyy tämä, että onko olemassa valmista dataa, jota voi hyödyntää. Tai että mitä dataa aiot tuottaa tämän tutkimuksen aikana ja miten tätä dataa tuotetaan. Ja sitten tässä oikealla puolella nähdään sit tätä opastusta, eli periaatteessa tähän oikealla puolella pystytään niin näyttämään nimenomaan jokaiseen tähän kysymykseen, niin tähän teemaan, niin liittyvää opastusta sitten, että niin kuin, minkälaisia niin kuin kysymyksiä tässä kohtaa niin kuin kannattaa huomioida ja muuta vastaavaa. Ja sitten kun on näihin kaikkiin tämän suunnitelman näihin eri teemoihin on niin kuin vastattu ja näihin kysymyksiin on vastannut, tämän pystyy sitten importoimaan ulos tästä palvelusta. Ja toki nimenomaan tämä ohjeistus on se, että niin kuin, mihin tässä niin kuin meidän pitää kiinnittää suurta huomioon, koska niin kuin mitä paremmat ohjeet me voidaan tähän palveluun syöttää, niin siitä enemmän tästä on hyötyä myös niin kuin tutkijalle tämän aineistohallintasuunnitelman niin kuin täyttämisessä. Sinänsä tämä ei ole mikään, niin kuin, että teknisesti on hyvin niin kuin yksinkertainen väline kyllä. Ja se oikeastaan sitten toinen asia, mikä on se ohjeistuksen lisäksi niin kuin tutkijan näkökulmasta, niin tietysti niin kuin ideaali on se, että niin kuin tämä palvelu olisi niin kuin integroitu näihin rahoitushakujärjestelmiin. Ja niin kuin yksinkertaisimmillaan ihan niin, että tavallaan tällä työkalulla tuotettu datanhallintasuunnitelma olisi niin kuin osana, tai siis olisi niin kuin suoraan toimisi liitteenä tällaisessa niin kuin rahoitushakemuksessa. Eli tavallaan sitten tutkijan ei tarvitsisi enää niin kuin erikseen niin kuin lähteä niin kuin siirtämään tähän tallennettuja tietoja mikä muualle, vaan tämä toimisi sellaisenaan tavallaan niin kuin siinä hakemuksessa. Ja tässä on kyllä mahdollista niin kuin tulostaa näitä niin kuin eri tiedostomuodossa ja muuta vastaavaa. Se olisi ehkä sellainen niin kuin yksinkertaisin niin kuin integrointiajatus, mikä tähän olisi niin kuin sovellettavissa. Ja sitten se, että niin kuin nimenomaan tähän palveluun olisi linkitys suoraan siitä rahoitushakemuksesta. Että se olisi niin kuin suoraan kytkettynä siihen. No, miksi tällaista yhteistä työkalua sitten tarvitaan? No tietysti kun sama väline olisi niin kuin mahdollisimman monessa organisaatiossa mukana, kaikki organisaatiot on tähän kyllä niin kuin on kutsuttu ja on niin kuin tavallaan ideana se, että kaikki halukkaat voi tähän tulla mukaan. Niin on tietysti toki se, että niin kuin, no ensinnäkin tutkijan tietysti ei tarvitse hirveästi opetella mitään uusia käyttöliittymiä. Tutkijat saattaa liikkua paljon työnsä puolesta eri organisaatioista, niin ei tarvitse miettiä mitä välinettä tuolla sitten taas käytetään. Sitten taas niin kuin organisaatioiden näkökulmasta niin nämä ohjeistukset voi olla niin kuin yhtenäisiä ja niitä voidaan katsoa, mitä muut organisaatiot on ohjeistanut ja silloin voidaan niin kuin saada tämmöiset niin kuin mahdollisimman optimaaliset ohjeet aikaiseksi, että tavallaan että jokaisen miettiä niin kuin yksin näitä asioita ja vältetään siis päällekkäistä työtä. Sitten toinen on tämä rahoittajien vaatimuksia, että riittää kun ne päivittää yhteen paikkaan, niin sieltä sitten näkee, että niin kuin,
selkeästi, että niinku mistä, mitä tällä, tässä rahoitushaussa sitten vaaditaan. Tähän työkaluhan sinänsä voi laittaa vaikka kuinka monta rahoittajaa, siinä voi olla kansallisia rahoittajia tai kansainvälisiä rahoittajia. Toki se integroinnit kansainvälisiin rahoituksiin, tietysti se vaatii vähän enemmän työtä, mutta niin kuin alkuvaiheessa toki niin kuin näihin kansallisten rahoittajien kanssa olisi. Okay. Toki niin kuin hallinnon näkökulmasta voidaan kerätä koulutuksen tietoa niin kuin tulevista tätä hallinnan liittyvistä tarpeista. Ja niin kuin rahoittajille ehkä se on tässä niin kuin ehkä pieni porkkana, että niin kuin, tavallaan kun tällä työkalulla tuotetaan se suunnitelma, niin silloin se on niin kuin määränmuotoinen ja helpommin myös arvioitavissa. Eli tavallaan siitä saattaisi olla tällaista niin kuin työn tehostamisen näkökulmasta hyötyä. Okei. Olet eri sanoa tästä luonnosta? No joo, ehkä mä voin. Eli meidän projektilta teille kaikille semmoisia terveisiä, että me toivottavasti vielä rahoittajien edustajia aktiivisesti mukaan meidän tuulikeskusteluun, jotta me voitaisiin huomioida sitten myös niitä teidän tarpeita. Ja yksi hyvä mahdollisuus osallistua tähän keskusteluun on 9.10. meidän työryhmien yhteinen työpaja Kaisatalossa. Eli tämä on ensisijaisesti näille työryhmille tarkoitettu, mutta sinne on tervetulleet myös muut tästä hankkeesta kiinnostuneet ja mahdollisesti mukaan haluavat. Ja sitten tuossa on alhaalla vielä linkki meidän Tuulin wikiin, eli siellä on avoimesti saatavissa kaikkien näiden työryhmien työstämää materiaalia, siellä on selvityksiä, kartoituksia, pöytäkirjoja, eli se on hyvä paikka seurata sitä, että miten tämä meidän projekti etenee. Ja tervetuloa mukaan. Kysymyksiä ja kommentteja. Tässä oli hyvin konkreettisia ideoita, ne varmaan tulee myös kysymyksiä. Ole hyvä. Yksi sellainen asia tuli tässä mieleen, kun näitä termejä yritetään tässä opiskella ja itse olen kanssa yrittänyt opiskella, niin mikä ero näissä sanoissa, mitä käytätte, on aineisto, data, tieto? Onko joku laajempi, mitä pitää käyttää missä yhteydessä? Et mulla on oma käsitys, mutta onko se oikea? Et mitkä on oikeat tulkinnat näille? No, ehkä sit, mä luulen, että usein rahoittajat puhuvat tutkimusta aineistoista ja taas tämä työ, niin tässä työkalussa kuitenkin ideana on se, että se datan niin kun hallinta on nimenomaan keskittyminen. Että mitä sille datalle tehdään, mitä tulee sitten tutkimuksesta. Tavallaan se muu aineisto, mikä siihen tutkimukseen liittyy, niin sit se on ehkä tämän työkalun sitten ulkopuolella tämmöiset niin kuin konkreettisemmat, fyysisemmät niin kuin tutkimusaineistot. Niin siinä, missä siihen aineistoon kuuluu esimerkiksi näytteet, joita siinä hankkeessa kerätään, niin siihen dataan kuuluu sitten se data niistä näytteistä, ja se on niin kuin se, mikä on se fokus tässä meidän työkalussa, se digitaalinen aineisto. Aineisto on laajempi. Kyllä, joo. Nämä on vaikeita, kuten tiedämme, data information and knowledge englanninkielestä kääntyvät tiedoksi suomen kielessä. Tämä on hankala lähtökohta. Kirjastopuolella on totuttu puhumaan aineistoista, niin siellä puhutaan sekä julkaisuja että sähköinen tutkimusaineisto menee on niin kuin sinne aineiston puolelle. Se on sikälikin hankala, se on tosiaan kirjastoille. Mä muistan silloin, kun Akatemia otti käyttöön tämän nykyään aineistonhallintasuunnitelma, niin se otettiin käyttöön termillä tiedonhallintasuunnitelma. Ja mä luulen, että se historiahan taitaa olla semmoinen, että kun me tehtiin tätä, Suomihan allekirjoittaa OECD:n datasuosituksen 2007, joka siis on julkisrahoitteisen tutkimusdatan avoimuutta tukeva datasuositus. Sen jälkeen tehtiin tämmöistä valmisteluraporttia siitä, että mitä toimenpiteitä pitäisi tehdä. Me tehtiin sitä tietoarkistoissa ja OKM:ssä lähdettiin tukemaan näitä avoimen tieteen ja open datan hankkeita. Ja siitä meni vuosi kaksi, niin tuli myös akatemialle sitten tämä tiedonhallintasuunnitelmavaatimus. Vuodessa parissa se muuttui muistaakseni sitten aineistonhallintasuunnitelmaksi. Tuolla ATT-edeltäjässä tiedon saattaa tässä saatavuusryhmässä, niin me valittiin tämä tutkimusdatatermi sen takia juuri, että puhutaan tutkimusjulkaisuudesta ja tutkimusdata, niin se tavallaan se on helppo puhua yhtä aikaa silloin täällä Open Access-puolella tästä. Sitten kuten tiedämme, niin tieto on sitten hurjan laaja sana, että sillä viitataan sitten tietysti hurjan paljon muihinkin kysymyksiin kuin pelkästään näihin julkaisuissa ja tutkimusdatassa ilmeneviin tietoelementteihin. Joo,
lisää kommentteja. Ole hyvä. Kommentoin ihan tätä termiasiaa, että silloin kun tämä tuli akatemian ohjeistukseen, niin silloin niin kun Luttoa kartettiin sanaa data, koska akatemia edistää myös suomen kieltotieteen kielenä. Mutta se voi olla, että on syytä tarkistaa, että jos on tämmöinen tutkimusdata jo vakiintunut. Joo. Itsekin johdan tietoarkistoa ja termi tuli aikoinaan annettuna 90-luvun loppupuolella, koska on meillä tietokonekin. Se on aika data computer. Että se oli aikoinaan suomen kielessä vakiintunut, mutta nyt kielihän muuttuu. Kieli on sen kaltainen ja pitää aina konteksti ottaa huomioon, missä puhutaan. Tästä on historiassa ollaan, niin tämähän tuli akatemian vaatimuksiin suurin piirtein 5 vuotta sitten. Vuosikymmenen vaihteessa. Joo, ja silloin akatemian tarkoitus oli kiinnittää tutkijoiden huomiota tähän asiaan. Silloin tämmöistä aihepiiriä ja tutkimussuunnitelmissa käsitelty ihan satunnaisesti. Se haluttiin viedä sinne läpi ihan joka ikiseen hakemukseen, mutta akatemialla ei tietenkään ollut mitään välineitä. Ei ollut tämmöistä kansallista mallia, mitä nyt tässä on ehkä sitten jo 5 vuotta kehitetty, että nyt alkaa kantaa hedelmää. Nimenomaan se tutkijoiden ammattitaidon nostaminen oli se ajatus siinä, ja sitten ajateltiin, että se lähtee nyt sieltä tutkijoista ja erilaisista tutkimuskulttuureista ja eri tieteenaloilta. Akatemiasta käsin on hyvin vaikea antaa sellaista ohjeistusta, mikä käy joka ikiselle alalle kaikkien tutkijoiden tutkimukseen. Sen takia se on hyvin yleisellä tasolla. Minulla on itsellä oikeastaan hyvin olennainen kysymys, ennen kuin mennään tauolle. Oletteko te puhunut tässä ryhmässä siitä, että kuinka yksityiskohtaisesti kannattaa kaikilta hakijoilta pyytää erittelemään tietoja tähän aineistohallintasuunnitelmaan, kun kuitenkin tosiasia on se, että 10% takaa alle rahoitetaan vaan? No, lähtökohta on se, että ne on hyvin yleisluontoiset ne ensimmäiset versiot, eli ei kovin yksityiskohtaisia. Ja tarkoituksenmukaisinta olisi tosiaan se, että sitä voisi täydentää sitten sen hankkeen edetessä ja sitten mennä yksityiskohtiin. Joo. Koska mun mielestä tämä on, mä niin kuin kyllä kannustan teitä miettimään sitä siellä ja myös niin kuin saamaan tutkimusrahoittajien näkemystä mukaan tähän asiaan, koska mä tiedän myös tutkijana itse käytännössä sen, että mä tiedän, meillä on tiettyjä aloja, kuten terveystieteet tai tämmöiset kaikki lupaprosessit ja muut tämmöiset, ne vie vuosikausia aikaa, että ne saisi luvat tutkimukseen. Ja nyt pitää ruveta kovin yksityiskohtaisesti erittelemään aineistohallintasuunnitelmassa, mitä aiotaan tehdä, niin se ei ole tietoa mun. Se on arvausta enemmän siitä tai aikomuksia. Ja tämä pitää jotenkin saada hanskaan tässä yhteistyössä keskeisten rahoittajien kanssa. Joo, tässä mielessä meillä on samanlainen näkemys kuin mikä akatemialla on ollut lähtökohtana, että lisättäisiin sitä tutkijan tietämystä tässä ja sitä, että hän havahtuisi edes miettimään siinä vaiheessa jo, että nämä on sellaisia asioita, jotka tulee eteen sitten sen hankkeen edetessä. Ja tämän työkalun puolesta se ei ole sinänsä ongelma, että työkalun sinänsä pystyy niin kuin helposti laittamaan usein sellaisen vaiheeseen, niin kuin, että se voi olla niin kevyempi se eka versio, jos taas täydentyy matkan varrella. Ja jos vielä kerrotaan, niin teidän idea on se, että tämmöinen työkalun tuotos tulee niin kuin liitteeksi sinne tutkimussuunnitelmaan. Ja se, mitä tutkimussuunnitelmaan kirjataan, niin se on jotakin hyvin lyhyt. Koska siellähän on sitten taas se laajuusvaatimus. Siinä ei kovin paljon tutkijat halua, eikä rahoittajakaan varmaan halua sitä tekstiä. Tämä on tietysti yksi asia, että pitää vielä keskustella. Joo, kyllä. Miten se tulee sitten sieltä. Joo, hyvä. Mutta tämä on erinomaisesti kuulla, että tämä on näin fokusoitunassa vaiheessa jo, että tämä näyttää tosi hyvältä. Nyt meillä on kuulkaa tauon aika. Ja kello on nyt. Meillä on aikaa pitää se 20 minuutin tauko, jolloin aloitetaan 10 yli 11.